maalivahti Tim Chevalier ja kovakuntoinen Detroit Red Wings kohtasi Los Angelesin. Detroit on hävinnyt vain yhden viimeisestä 9 ottelustaan. Detroit oli 1-0 häviöllä, kun Terry Gagnerin laukauksen ohjaa maaliin Sergei Fedorov. Vai meneekö se maaliin? Katsotaanpa vielä hidastuksesta. Rob Stauber saa kuin saakin kiekon maaliviivalta haltuunsa ja Los Angelesin 1-0 johto säilyy. Ja jälleen Fedorov harhauttaa puolustaja Watersin ja Rob Stauber on tässä vaiheessa voimaton. Peli on 2-2 ja sitten vanhaa upeata yhteistyötä. Wayne Gretzky, Jari Kurri niin kuin niin monta kertaa aikaisemminkin. Ja Los Angeles johtaa 3-2. Stolberg pelaa todella mahtavaa peliä. Tässä torjuu Shepardin laukauksen. Mutta tässä tilanteessa Stolberg on voimaton. Detroit tasoittaa numeroiksi 4-4. Kun Steve Yzermanin maali hitaasti valuu sisään. Ottelu päättyy loppujen lopuksi 4-4 ja Rob Stauber tekee 51 upeata torjuntaa ja antaa Los Angelesille arvokkaan pisteen. Erik Lindros johdatti joukkueensa Philadelphia Flyersin Bostonin Gardeniin, missä kotijoukkue ei ollut hävinnyt yhtään viimeisimmästä 9 pelistä Atlantin divisioonan joukkueita vastaan. Boston menee nopeasti johtoon ja sitten 2-0, kun Adam Oates löytää Cam Neelyn maalinnasta ja tilanne siis 2-0. Toisen lopulla Boston voittaa aloituksen kiekko Cody Robertsille, joka laukaus ylittää Dominic Russellin ja numerot jo 3-0. Mutta minuuttia myöhemmin Mark Recchi löytää hienosti Mikael Renbergin maalin edestä ja Flyers kaventaa. Ja tässä Renbergin hieno laukaus. Flyers kaventaa 3 alussa ja sitten Erik Lindros pelaa Renbergille, joka löytää Recchin maalilta. Ottelu on tasan 3-3 ja tämä on Recchin kauden 21. täysosuma. 2 minuuttia ennen loppua Recchi ryöstää kiekon itselleen, nousee hyvin ylös Lindrosin kanssa, pelaa puolustajan pois ja Lindros vie vielä maalivahdin kahville ja tekee voittomaalin numeroiksi 4-3. Ja edellisessä 11 ottelussa Philadelphia oli vain kerran ampunut enemmän kuin 3 maalia per ottelu. Amerikkalaismaalivahti Les Coutard pelaasi ensimmäisen NHL-ottelunsa Calgaryssä. Vastassa oma divisioonasi johtava Calgary Flames. Peli on 1-0, kun Mike Keane syöttää Lyle Olenenille ja tämä maali siirtää Montrealin jo 2-0 johtoon Trevor Kiddin ollessa voimaton. Molemmat joukkueet tekivät maalin toisen alussa, mutta sitten Joe Newvendagin harhasyöttö menee suoraan Montrealin pelaajalle ja Montreal johtaa jo 4-1, kun Christian Brooks tekee maalin. Toisessa erässä maalin edushässäkän jälkeen Calgary pääsee tekemään maalin. Ja irtokiekko loppujen lopuksi maaliin. 4-2 ovat numerot siis 2 erän jälkeen. Sitten Doshadani laukaus ja sen ohjaa Oleg Petrov lähes tyhjään maaliin. Ja näin lopputulos Montrealille 5-2. Se oli Montrealin ensimmäinen voitto Saddledomeissa 5 häviön jälkeen. Ja Toronto kotona on Los Angeles Kingsia vastaan ja Kingsit johtavat ensimmäisessä erässä 1-0. Kun Rob Blake pääsee ampumaan siniseltä kohti Felix Potvinin vartioimaa maalia. Potvin torjuu, mutta Thomas Sandström ehti irtokiekon ensimmäisenä ja numerot muuttuvat 2-0. Näin haaroista. 2 minuuttia myöhemmin Mike Donnelly karkaa vasemmalta ja ampuu ohi yllättyneen Potvinin. Felix Potvin päästää vielä 1 maalin ensimmäisessä erässä ennen kuin hänet vaihdetaan toisessa erässä. Los Angeles on vedossa ja 2 maalia lisää toisen erän puoliväliin mennessä. Ja sitten ylivoimaa. Wayne Gretzky syöttää Charlie Hadille ja sitten Hadi takaisin Gretzkylle. Lyöntilaukaus ja numerot jo 7-0, vaikka Damian Rose yrittää parhaansa. Ja Wayne Gretzkin isä Walter Gretzky tässä kuvarunnon keskellä katselee aitiopaikalta poikansa touhuja. Toronto kavaltaa erän lopulla. Ja sitten 3 alussa Mike Russell niski löytää Glenn Andersonin, joka muuttaa numeroksi 7-2. Toronto saa vielä 2 maalia, mutta Barry Melroselle kelpaa hymy, kun 7-4 voitto tulee vaikeassa vierasottelussa. Torontolle tappio oli jo 4. perän jälkeen. Vuorossa viikon upeimmat maalit ja näyttävimmät torjunnat.
ensiksi maalit. Calgaryn Sandy McCarthy harhauttaa upeasti Bill Ranfordin. Sitten John McLean. Ja Soberg on voimaton. Buffalo on Donald Odet vastaan Glenn Healy. Ron Francis harhauttaa tässä Dominic Rousselin. Ja sitten Sergei Fedorov vastaan Andy Moog. Nyt maalintekijänä Enrico Ciccioni. Ja upea soolo, jonka esittelee Oleg Petrov. Tiis Steve Yzermanin alivoimamaali. Ja upea paluun on tehnyt myöskin Cameron Neely. Ja sitten viikon upeen maali, Wayne Gretzkin näyttävä baseball-lyönti. Eräs miehen uran upeimpia varmasti. Näin siis maalintekijöitä, ja nyt sitten kun maalintekijät on juhlittu, katsomme sitten näitä upeita torjuntoja, jos ensimmäisenä Hartfordin Sean Bird. Numero 9 Ron Tugnutt, Anaheim. Seuraavana vuoroon tulee numero 8 Dominic Hasek ja Buffalo. Sitten Rick Tabaraki, Washington Capitals. Ja sitten numero 6 Chris Terrieri, New Jersey ja Jeff Sanderson on ampumassa. Jim Rivnak, St. Louis Blues. Upea, upea torjunta. Sean Burke uudestaan. Eikä tätä miestä niin vaan yllätetäkään. Numero 3 Rob Stauber, Los Angeles Kings. Eikä Fedorov voi tuossa tilassa millään. Numero 2 Darren Papa, Tampa Bay. Ja numero 1 tällä viikolla tulee New York Rangersin Mike Richter, joka tässä torjuu aivan upeasti. Ei onnistu St. Louisin maalintekoon, ei sitten millään. Ja seuraavana vuorossa on sitten suomalaispelaaja Christian